Caramel haze. Ihana. Onko toi kotka? Mä taisin just nähdä Kotkan liidon. Tai sit se on vaan ihan super iso varis. Se on niinku vähän isompi kuin varis, mut musta. Ja sen siivet näytti olevan tosi leveät. Wow. No näin on hyvä aloittaa. Näin on hyvä aloittaa tämä 4. päivän vlogmas. Tervetuloa taas seuraamaan mun päivää. Katsotaan mitä saat todistaa tällä videolla. Siis mä oon ihan, miksi sä sanot, sä oon hämmästynyt noista linnuista. Mut tänään on tosiaan ihan kiva päivä tiedossa. Olen menossa kohta Kertun kanssa, mun siskon kanssa, joulumarkkinoille, Taideruukkiin, Kuusankoskelle. Suosittelen kaikkia siellä käymään kerran elämässä vähintään. Voisi ottaa tavakset maina. No, katsotaan nyt. Mut avaisin aina tän joulukalenterin tässä alussa. Päivän aikana. 4. päivä. Löytääks joku 4. päivä? Löytääks niitä numeroita? Katsotaas yhdessä. Tuolla. Ihan toisessa. Täällä kulmassa. What? Ei hitsi, tää on tosta ylemmästä. Tähän on tosi hyvä itsetutkiskelun kanava ja keino tää videoiden teko. En mä tiedä, oliko se eka sit kirsikka. Kai se oli kirsikka. Mut eilen oli se cashew suklaakuorruttainen, tämmönen sama pussi. Ja sitten nyt, mikähän täältä löytyy. Mä haluaisin ehkä säästää tän illaksi. Jos mä syön tän sitten illalla, kun mä tuun kotiin. Mä syön just tän suklaakaramellin. Ja olisi ihan hyvä syödä jotain niinku ruokaa. Joo, eli tänään teema on siis taideruukijoulu näillä eväillä, näillä puheilla. Don't worry. Be happy. In every life we have some trouble. When you worry, make it a trouble. So don't worry. Be happy. Be happy now. Iltaruokailut alkaa kohta. Siellä on pastaa ja juureksia ja mignonkin. Kiva kun oot seurannut mut tätä videoa tänne iltaan asti. Ja ollaan päästy jo tänne sunnuntaihin ensimmäiseen adventtiin. Onko se sillä? Ajattelin sen kunniaksi vähän laittaa kynttilöitä. Niin, katsotaan onnistuisiko mut soittaa tommonen rauhallinen pianokappale vielä tähän tämän päivän loppuun. Mut sen pidemmittä puhetta, niin kiva kun olet taas mukaan katsomassa. Jos tää on sun ensimmäinen kerta kun näit näitä vlogmas-videoita, niin katso toki ne edelliset päivän, 3 edellistä päivää. Ja sitten katsotaan, en lupaa mitään, mutta aika varmoilla mennään, että jatkoa on luvassa. Mut ei siitä sen enempää ja lähdetään katsomaan tonne pian.